Hyvää iltaa. Täällä Afganistanissa on mielenosoitus käynnissä. Nyt osoitetaan mieltään uusia lakeja kohtaan, kuten lapsityövoimaan sallittua. Meillä on vieras. Hei kaikki! Eikö tämä ole ihan kauheaa? Lapsia käytetään rakentamaan taloja, pumppaamaan vettä kaivoista. Ennen se oli laillista, mutta nyt ei ole. Tämä on hirveää. Minuakin hieman epäilyttää tämä homma. Eihän se ole oikein. Ei niin, nytkö vasta huomasit sen? Se on kamalaa. Huomasin jo aikoja sitten, paitsi että se saattaa olla ihan oikein lapsille. Uusi mielenosoituksen aihe. Tuo ukko haluaa lapsityövoimaa. Häivy, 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 beatit. Oletsika. Voisi luulla, että päässäs on suuri vika. Hyvää illan jatkoa sitten, nähdään huomenna, jos jään henkiin. Hei, ja nyt me hyökkäämme tuo miehen kimppuun. Ha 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 ha.